Johanneksen evankeliumin luvussa 5 kerrotaan miehestä, joka oli sairastanut 38 vuotta. Hän oli Betestan altaalla ja hän oli odottanut kauan aikaa, joutunut pettymään useasti, mutta siitä huolimatta hän ei luovuttanut, vaan jaksoi uskoa, että ehkä ensi kerralla on hänen vuoronsa. Ehkä sä odotat sun elämässä. Ehkä sulla on joku rukousaihe, elämän tilanne, haaste tai jotain muuta. Minkä sä odotat? Vastausta, muutosta. Jeesus näki tämän miehen. Ja nyt oli tämän miehen vuoro. Nyt hänen elämään oli tulossa apu. Mutta mies ei tunnistanut eikä tiennyt, kuka hänen vieressä seisoo. Ja hän oli itse nähnyt oman elämäänsä ainoastaan yhden ratkaisun. Sen, että joku auttaa hänet kuohuvaan veteen. Mutta Jeesuksella oli toinen ratkaisu, toinen apu hänen elämään, joka toi terveyden. Uskalla luottaa Jumalaan. Katso sitä sun ongelmaa, sitä asiaa Jeesuksen kautta. Ja kun sä katsot sitä Jeesuksen kautta, sun elämään tulee toivo. Sillä Jeesukselle mikään ei ole mahdotonta. Hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja Jumala vastaa aina ja antaa apunsa. Mutta joskus hänen vastauksensa ja apunsa tulee eri tavalla ja erilaisena, kun me ihmisenä odotetaan. Mutta aivan varmasti hän vastaa ihan jokaiselle.